kaikki minun ideat. Mä nyt tehdään Nurmin parkilla tai puistolevuissa parkooreita. Että aloitetaan. Oota hetki, tässä vai kestää. Noniin, näettekö? Oot tässä. Mä en kestä. Antaisko tässä vai mustaa? Mä nyt nopsaa. Laitan tänne kovempaa. Noniin. Noniin, tosta. Mä juoksen. Tunne ja hyppään. Miten? Toi ihan helppoa. Nyt tää on toinen. Se oli vähän helppoa. Nyt se toinen. Mennään tästä. Mä käytän haskoissa, jos ei mitään pahaa tapahtuu. Käsillä. Hyppää tästä. Mene tästä. On. Anteeksi. Tossa se on. Noniin, nyt pitää lähteä. Mennä takaisin. Vielä yksi enää. Ja näin ketä loppuu. Mä tajuin laittaa mun kännykkä siitä, jos et paha tapahtuu kännykässä. Ei se on huono asia. Moro. Noniin. Nyt hyppää. 3, 2. Oota anteeksi. 1. Ei sattunut. Oli hauska. Mona kaikki.